suuri ihmeinen, se muutti sydämen. Mä kuuro sokea, sain ihmeen kokea, nyt kuulla nähdä voin. Tää armo poisti tuomion, toi rauhan tuntoon. Sen hetken muistan ain, kun Herran armon sain, nyt siihen luotan vain. Kun vaarat vaani tiellä maan, saan käydä suojassa. Tää armo varjelee ja tieni valaisee, kun kuljen taivaaseen. On siellä juhla voittajain ja päivä kestää ain, kun vuosituhannet soi laulu pyhien, se alkusoitto vain. Missä Kristuksen nimeä ja hallintavaltaa tunnustetaan, siellä on paikalla myös Pyhä Henki. Tuossa eräs päivä oli sellainen, että pyysin sielua Jumalalta. Tänä päivänä sanoin Herralle, että anna tänään yksi sielu. Ja iltapäivällä läksin kävelylle. Kohtasin nuoren miehen puiston penkillä kävelytien varrella. Hän siinä poltteli tupakkaa ja kysyin, että sopisiko, että keskustelisimme vähän hengellisistä asioista sinun. Onko sulla mitään sitä vastaan? Hän sanoi, että kyllähän se sopii. Hän kertoi keskustellessamme, että hän oli etsinyt kyllä Jumalaa ja rukoillutkin, mutta ei ollut löytänyt Jumalaa. Sanoin, että tässä nyt on semmoinen mies sun vieressä, joka on 50 vuotta ollut uskossa ja nähnyt kaikkea taivaan ja maan väliltä. Käynyt kamppailuja elämässään ja Jumala on auttanut ja varjellut tiellä ja on selvinnyt tänne asti. Ebenezer, avun kivi, että tähän asti on Herra tuonut, että kyllä hän antaa jatkoakin. Me keskustelimme maailman synnystä ja elämän synnystä ja siitä, että luotu todellisuus on kukin lajinsa mukaan luotu eläinkunta ja ihminen sitten luomakunnan päänä on luotu. Jumala on luonut. Kritisoin joitakin ateistisia teorioita elämän synnystä ja elämästä, mutta en paljoa siihen suuntaan lähtenyt. Keskityin siihen, mitä Herra on minulle antanut elämän varrella. Sanoin, että jonkun aikaa juteltua, sanoin, että kävisin vielä kävelyllä, kun en tuossa hetkessä vielä oikein koenut sitä, että olisin voinut kysyä, että halusiko hän tulla uskoon. Sanoin, että mä jatkan vähän kävelyä ja mä jatkoin sitä kävelyä ja kävelin aika pitkään ja sitten paluumatkalla sieltä kauempaa, niin Jumala tuntui sanomaan, että palaa takaisin. Palaa hänen luokseen takaisin. Ja sitten mä ajattelin, että jos se mies on vielä siellä penkillä, niin mä kysyn suoraan, että haluuko hän tulla uskoon. Ja niinpä kun palasin sinne
paikan päälle, niin tämä nuori mies oli edelleen, istui siinä ja sanoin, että kun häntä ei ollut vielä kastettukaan. Hän oli saanut vain vähän opetusta kristinuskosta, niin kysyin palattuani tosiaan, että voimmeko vielä jutella. Hän sanoi kyllä. Kysyin, että tahtoisitko sinä tulla uskoon, ottaa Jeesuksen sydämesi Herraksi ja vapahtajaksi. Joo, hän vastasi. Vedin syntisen rukouksen ääneen, sanoin, että toista perässäni ääneen nämä sanat. Herra Jeesus Kristus, minä tunnustan, että olen rikkonut sinun pyhää tahtoasi vastaan elämäni varrella ja tehnyt syntiä. Anna minulle kaikki synnit anteeksi ja tule minun sydämeni Herraksi ja vapahtajaksi. Teen sinut Herraksi tänään sydämessäni ja haluan tulla Jumalan lapseksi, uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Niin kuin Raamattu opettaa siellä Johanneksen evankeliumin 3. luvussa, että joka ei synny vedestä ja hengestä, niin ei voi tulla ei pääse Jumalan valtakuntaan. Joo, aamen sanoin ja hän sanoi aamen. Se oli ihmeellinen hetki. Sain kokea sen, että Pyhä Henki toimi tuossa hetkessä ja otti hallintavallan. Ja hän sanoin sitten vielä tälle kaverille, että lue Raamatusta, evankeliumeista, minkälainen Jeesus Kristus oli ja on edelleen ja minkälainen luonne hänellä on ja mitä hän on tehnyt. Miten hän on saanut kuvastaa Jumalan rakkautta kärsiviä ja heikkoja ihmisiä kohtaan. Lue Raamattua. No sitten siinä erkanimme, sitten meidän tiemme erosivat ja toivotimme hyvää päivänjatkoa toisillemme. Hän lähti siitä kävelemään sitten kotiinsa ja minä kotiin. Ja siinä ainoa ongelma oli se, että vaikka tiedän hänen nimensä, niin en ottanut puhelinnumeroa eikä osoitetta, että olisin jo yhteydessä ollut. Että kyllä voi vielä ottaa yhteyttä ehkä mahdollisesti. Olen rukoillut hänen puolestaan paljon, että miten menee sitten uskossa, että tämähän on sellainen laji, että tässä tarvitsee olla mentoria monta kertaa, kun tulee uskoon. Olisi hyvä, jos olisi isiä ja äitejä Kristuksessa seurakunnassa. Mutta kyllä hän oli älykäs kaveri, että hän oli hyvin älykäs ihminen, että älykäs nuori mies. Että kyllä hän varmaan osaa löytää seurakunnan ja menee kasteellekin, kun lukee Raamattua. Niin. Joo. Että tällaista tänään Jeesus kutsuu meitä luokseen ja kyllä, yksinkertainen sielusta tuleva kyllä Jeesuksen kysymykseen, tahdotko tulla minun luokseni? Kyllä. Ja silloin nimi kirjoitetaan Karitsan elämänkirjaan, joka on taivaassa. Ja silloin saat luottaa siihen, että synnit on saatu anteeksi ja olet Jumalan lapsi ja olet kutsuttu suuriinkin tekoihin, mihin Herra johtaa. Pieniä ja suuria tekoja, kaikenlaisia, päivittäin. Kerrotaan evankeliumia Jeesuksesta. Jos joku kutsutaan lähetystyöhön, niin Jumala valmistakoon sinut siihen. Aamen. Hyvää päivän jatkoa seuraajilleni. Moi.